Oikein mukavaa tiistaipäivää kaikille hapsen kakkiaisille ja höpönassukoille. Ympäri ämpäri tätä meidän rakasta palloamme. Minäpä ajattelin maistella kuulkaas tällaisia Kivikylän sinihomejuusto Göttbullarnoita täytettyjä. Kyllä. On näissä aina niin omiin takeinen tuoksahdus, kun aukaisee. Oli sitten kyse melkein mistä vain tällaisesta niin sanotusti eilis-systeemistä. Niin onko se sitä mitään suojakaasua vai mitään se oikein? Ihan ilman lämmittämistä, koska ei nyt tarkoituksena ole koko pakettia vetää kerralla, niin tästä näin. Kylmiltään. No nyt maistuu. Nyt tulee sinihomejuuston maku. Kyllä, alussa piti vähän aikaa etsiskellä, minnekä se on piiloutunut siellä syövereissään, mutta kyllä. Jep. Kyllä tuli. Tiedän, näin ei käytetä sinappituubeja. Ei todellakaan. Pahoittelut. On aivan täysin väärin tämä tällainen. Mutta tämä ei ole täysin väärin, tämä merkki. Äyrän tesitylinen. Ainut ja oikea. Noin kunnon. Tämä täytyy lipaasta. Tätä ei muut käytä kuin minä. Ai. Kyllä se on se vaan. On se vaan. Korkki kiinni. Noin. Ai. Kyllä se jysähtää, kuulkaas, kuin sataa salaamaa. Ai että toi tosi tulinen. On se. Mutta nyt on ihan pakko ottaa vielä täältä yksi. Tiedättekö minkä takia? Pikkusen jäi tuohon kylkeen. Tosi tulista. Ei voi jättää. Hyvä syy oli vielä yksi ottaa. Kyllä mun on sanottava, että tällaisiksi eines bullarnoiksi, niin vaikka nyt ei tosi tulista olisi laittanutkaan, toimii. Yllättävän hyviä. Tietenkin kun itse tekee, niin onhan mä nyt sitten vähän niin kuin alemmalla tasolla versus itse tekemät Göttbullarnat. Mutta tällaisiksi einespulliksi tosissaan, niin kyllä näitä nyt syö. 3/5. Kivikylän sinihomejuusto täytetyille lihabullarnoille. Ja tänä iltana maybe, ehkä 9:30 voi tulla live. Riippuu miten mä tuota tietokonetta saan nytten laiteltua kuosiin. Tosissaan mun piti formatoida koko tietokone, kaikki ohjelmat mitä olen tässä nyt. Mitähän toi masina on ollut? Masinalle terveisiä, lämpimiä rakkaita terveisiä. Toi tietokone, minkähän aikaa se on ollut mulla, ehkä 3,5-4 kuukautta. Niin miettikää, niin kuin usean kuukauden aikana, mitä ohjelmia olen asentanut, kaikki nuo live-hommelit laittelin kuntoon, OBS, kaikki systeemit ja OBS:n lisäosat ja kaikki, niin kaikki lähti vekeen. Kaikki.
Siinä on nyt nimittäin duunailu, että ne on entisessä kuosissaan, mutta se on pääasia, että liveet nyt kumminkin saa jo niin kun, saan käyntiin. Se on pääasia. Jotenka illalla ehkä kokeillaan taas, päästäisinkö parempiin tuloksiin kuin eilen illalla, eli tuplat 50 saatiin. Nyt pitäisi tulla 10-kertana, eli 5 hunttia on tavoite. Tulkaa katsomaan, 9:30 maissa, around that time, onko Gale linjoilla pörisemässä ja törisemässä.